Kriisin kestävyys alkaa siitä, että me vältetään, että me ylipäätään joudutaan kriisiin. Me pitäisi olla yhteinen tavoite, kaikki ryhmän jäsenet ymmärtää, että joo, me varaudutaan kriisiin ja, ja niin kuin toimitaan näin, mutta meidän, silti meidän ykköshomma on se, että me ei koskaan päädytä siihen kriisiin, jos se on meistä kiinni. Ainahan se ei ole. Keskustellaan siitä, että mikä, mikä tässä meidän toiminnassa voisi aiheuttaa kriisin. Jos yhtäkkiä huomataan, että tästä yhdestä, tai jostain joku aihe nousee esille kuin enemmän kuin joku toinen, niin se on todennäköisesti se ihan seuraava kriisin aihe sitten. Mutta se pitää jonkun aloittaa se keskustelu. Mulla on semmoinen, mä en muista keneltä, keneltä, mä olen sen kuullut, mutta mä oon käyttänyt sitä usein, että kun tilanne kuumenee, niin pää kylmenee. Ja tässä on sama, sama, vähän niin kuin englanniksi, when emotions are high, rationality is low, poor decisions are made. Eli silloin kun käydään kierroksilla, niin silloin, silloin ollaan menossa väärää suuntaan. se on, se on Jollekin se tulee luonnosta, jollekin se on jonkunnäköisen opettelun, opettelun paikka, mutta tota niin, kriisitilanteita ei saa hoitaa niin kuumapäisesti tai niin kuin tunteet ei saa niin kuin olla pinnassa. Tai vaikka olisikin pinnassa, niin se pitää pystyä niin laittamaan laittaa sivuja. Tämä on tärkeä asia ryhmässä vaalia sellaista tekemistä, että nyt tehdään tätä näin ja kun tilanne on ohi, niin mennään sitten kiehumaan tuonne pihalle tai saunailtaan.